Mennään poikien kanssa. Ja mennä. Tule nyt, Roop. Tule. Hanurista tää kylmä ilma täällä. Ja hanurista kun puhuu, niin rupeaa kurkkuun sattuu, kun on kurkkukipeä. Tule nyt, Roop, siellä tulee ihmisiäkin jo takana. Mennään. Kato, emme Roope nyt voida jäädä kuhniin ollenkaan. Kato, siellä tulee hihkuleita takana. Ne hihkuleita tulee, mennään nyt. Mene, mene! Saa nähdä, koska noin pyöräkelekki tulee täysin, että pystyy pyörällä ruveta ajaa. Ajaisin kyllä talvellakin, mutta kun tarvii olla persi auki, niin ei pysty ostamaan noita nastarenkaita siihen. Jos jostain olisi ihan... siis helvetin halavalla nastarenkaat. 17 tuumainen takarengas ja 21 tuumainen eturengas, niin voisi ehkä ostaakin. Pitäisi olla huomattavasti halvemmalla, mitä niistä normaalisti pyydetään tai jopa ilmatteeksi. Eipä niitä tuppaa saamaan. Jees, tämäkin ylös, niin siellä asutaan.